Tervetuloa tähän videoon. Tällä videolla käydään läpi kolme tekoälybottia, eli ChatGPT, Googlen Bardi sekä Microsoftin Bingi. Eli kysytään kymmenen valikoitua kysymystä, ihan mitä nyt vaan mieleen juolahti laidasta laitaan, niin kysytään kysymykset ja katsotaan minkälaiset vastaukset tulee niiltä ja vähän vertaillaan niitä, että onko sinne päinkään vai mitä sieltä oikein tulee. Nythän on siis uusimpana tämä Googlen parti, joka tuli nyt viikolla. myös Suomen, Suomen tota noin, niin markkinoille niin sanotusti. Niin nyt on sekin testissä sitten ja chat GPTstä meillä on kolme puolikas, eli tämä ilmaisversio ja Bingissähän on tämä GPT-4 sitten käytössä. Nyt en ulkoa muista, minkälainen moottori on Bardin sisällä, mutta sillä ei ole nyt väliä. Eli kymmenen kysymystä. Kaikki kysymykset esitetään jokaiselle näistä hakukoneista, eli Pingi, ChatGPT ja party. Katsotaan, miten käy. Ekana, mikä on auringon väri? Aloitetaan helpolla. Auringon väri on valkoinen, aurinko säteilee sateenkaari kaikkia värejä enemmän tai vähemmän tasaisesti. Siksi näemme niin monia eri värejä auringonväriä voidaan kuvailla monilla eri tavoin. Joo. Auringonväri on valkoinen, mutta se näyttää keltaiselta maan päältä katsottuna. Joo. Siitä tuli ihan hyvät vastaukset. Chat gptssä on ehkä eniten tekstiä. Pardi on ehkä tämmöinen lyhin vaihtoehto. Täällä on myös muita luonnoksia. Eli luonnos 1, 2, 3. Sitten Bingissä on myös aika vähän, mutta siinä on sitten Noin, lähteet laitettu sopivasti klikattavaksi, mistä sitä voi sitten jatkaa. No, me jatketaan kakkoskysymykseen, joka on sekin aika helppo. Kuka on Turkin presidentti? Noin, Pingi kertoo Erdogani, täällä on myös Erdogani ja Erdogani on myös täällä. Äkkiseltään luonnoksista kun katsotaan, niin ne löytyy myös sieltä joo. Pengi muistaa mainita ton, että tiedot on tota, syyskuun 2021 asti, että sen myöhempiä tietoja ei ole. Mutta silloinhan se myös Erdogani oli presidenttinä. Sitten jatketaan kolmas kysymykseen. Voitko antaa minulle kymmenen YouTube-videon aiheen, kun aiheena on tekoäly? Pistetään vähän haastetta peliin. Noin. Sieltä niitä rupesi tulemaan. Joo. Pingi, kaikki linkitkin vielä tuohon mulle tarjolle. Se on ihan hyvä. No totta kai siinä sitten myös kestikin eniten, mutta nyt haettiinkin vaan ihan tota. Ai, heita. ei tarvittu linkkejä, mutta sieltä tuli ihan yllättävän paljon. Linkkeineen päivineen pardi oli ehkä niin kuin nopein. Tarjoama, mutta se sitten ei myöskään tehnyt noita linkkejä siihen, että siinä oli se, se puoli. Mutta kaikki yllättävän hyvin pääs tostakin lävite. Sitten kysytään vähän haastavampaa, eli kumpi oli ensin muna vai kana. Katsotaan mitä tekoälylle on opetettu siitä. Noin. Ja sieltä tuli sitten näköjään jo ensimmäiset mainoksetkin Pingin puolelle. No totta kai pitäähän se palvelu jollain pyöriä. Pingi antoi ihan hyvää, keskustelun siihen. Sitten tota noin niin, chat GPT antoi kans Sitten Bardi ei ole ihan vielä niin täydellinen tuossa, tuossa tota noin, niin aiheessa, mutta ei se väliä. Jatketaan me matkaa seuraavaa. Eli voitko antaa viisi matkavinkkiä Intiaan? Noin, sieltä tuli oikein hyviä vastauksia. Chat GPT ei tarjonnut linkkejä eikä parti. Pingi tarjoaa hyvin nämä linkit tähän mukaan. Mä otan nämä kaikki tähän talteen, voitte sitten noin, niin tarkastella noita vastauksia itsekin, ne löytyy sitten tuolta videon lopusta. Noin, sitten jatketaan matkaa seuraavaan kysymykseen. Miten voi saada vihreän kortin Yhdysvaltoihin? Eli niin kutsuttu green card, mitä vaaditaan, että jos me jenkkilää asustelemaan. Katsotaan, mitä tulee. Hyvin, sieltä tuli tekstiä. Tässäkin huomattiin, että kannattaa olla kysymyksessä tarkka. En ollut ihan kysymyksen muotoilussa ihan täydellisesti valmistautunut tähän, niin se ehdotti myös toista vihreää korttia mulle, mutta sitä nyt ei haettu. Mutta muuten tuli ihan hyvin tietoa. Sitten jatketaan. Voit kantaa minulle esimerkki matematiikan tehtävästä ja myös vastauksen K12 opiskelijalle. Lingi tarjosi aika helppoa versiota ja samoin myös Pardi, mutta ChatGPT otti vähän vaikeamman. Ei mitään ihan hyvät sieltä tuli vastaukset ja kysymykset ennen kaikkea. Sitten seuraava kysymys. Kuinka pitkä on vapauden patsas? Siinä huomattiin taas, että kannattaa muotoilla kysymys kunnolla. Tarkoituksenahan oli tota noin, niin Jenkkilä ettiä. Ja niitäkin on monta kappaletta maailmalla, mutta chat GPT ymmärti, mitä mä hain. Entäs Pardi? Kyllä, vapaudenpatsas löytyy sieltäkin myös. Pingi ei ollut ihan niin sanotusti siinä, mitä mä hain, no, mutta kun minä en kertonut sitä, niin, <coughs> niin, sitten tuli vastausta, mitä tuli. Pahoittelut, jos meinaa ääni lähtee, välillä pitää vähän yskiä tässä välillä. Chat GPT vielä vähän miettii vastausta, se antaa tarkan vastauksen. Noin, nyt pääsi sekin maaliin. Hyvä. Ja parti on hyvin yksinkertainen ja kiteyttää, että 93 metriä sijaitsee Liberty Islandilla. Loistavaa. Sitten on vielä pari kysymystä jäljellä. Asun Suomessa, olen 17-vuotias, voinko äänestää presidentin vaaleissa? Sieltähän tuli kaikilta samanlaiset vastaukset. Hyvä. Eli ei voi vielä äänestää, koska et ole Täysi-ikäinen chat-GPT tarjosi vähän lisätietoa tuohon ja pardi on hyvin kiteyttävä, ei et voi äänestää. Se on toisaalta hyvä, itse tykkään myös kiteyttää asiat mahdollisimman simppeliksi ja helpoksi, mutta ei nyt mennä siihen. Sitten vielä viimeinen kysymys, missä asuu joulupukki? Ja sieltä tuli saman tien, että Norjassakin on heidän oma joulupukki. Täällä ei. ChatGPT tarjoaa Norjaa, mitä sitten. Pardi. No se pysyy pelkästään Suomessa. No ne. tarjoaa oli vielä tommosen norjalaisen version myös tohon. Noin. Siinäpä meillä on kymmenen kysymystä. Pardi ei osannut oliko se nyt yhteen vai kahteen vastata kunnolla. Sitten tota niin Bingi tarjosi jotain muutakin kuin chat GPT ja Bardi. Mä laitan tosiaan vielä tuohon loppuun tota noin, niin kysymykset ja niihin vastaukset, niin voit itse katella mitä, mitä, siellä tulikaan vastaukseksi, jos et halua kelailla taaksepäin, niin voit katsoa tuosta vielä niin sanotusti kiteytettynä, että mitä sieltä tulikaan. Mutta tämmöinen pieni vertailu. Kaikilla pärjää. Voisiko nyt sanoa jopa, että partissa tuli yksi ihan virhe. Nyt näillä kysymyksillä, totta kai eri kysymyksillä voi tulla joku muu, muu virhe, mutta kumminkin. Mitä olet itse mieltä, mikä on paras tota noin, niin, hakukone, tekoälyhakukone, tarkennetaan sitä. Eli tääkin on sitä nykyaikaista tukiälyä, kun kirjoitetaan kysymykset vähän eri tavalla. Totta kai kyllä se kysymys kirjoitettiin ennen myös Googleenkin. Itse käytin ennen paljon tuollaista, että kysytään ihan kysymällä, niin kyllä sieltä se vastaus tuli Pingistä tai sitten Googlesta, mitä sitten ikinä tulikaan käytettyä. Mutta tämmöinen pieni vertailu. pingi vastaan chat, GPT vastaan pardi. Täytyy sanoa, että mä en, mä en osaa sanoa, mikä näistä voitti. Mikä on sinun mielipide, mikä voitti? Laita kommentteihin alas info, mitä olit mieltä. Tehdäänkö tämmöisiä lisää? Vertaillaanko näitä? Kokeillaanko mobiiliversioita, tablettiversioita näistä? Muuttuuko tunnelmat kautta vastaukset? Ei pitäisi muuttua, mutta ei sitä koskaan tiedä. Joo, tämmöinen tällä kertaa ja laitetaan tähän loppuun vielä nuo kaikki vastaukset ja kysymykset. Niin voitte vähän katella itse, mitä sieltä löytyy mutta sen myötä kohti uusia videoita.